Moikka! Mä oon Samuel Jyrinki, eli herkkämies, blokkaaja ja somevaikuttaja. Määrittelen itseni mieheksi kyllä, mutta se, että miten mä, niin minkälaiseksi mieheksi, niin se on ehkä se, mistä mä haluan paljon puhuakin. Eli mä näen, että se itse miehuus nähdään hyvin kapea-alaisena. Mä haluaisin tuoda vähän semmoista laajuutta siihen, että mitä sana mies tarkoittaa. Mä olen syntynyt ja kasvanut miehenä ja koen olevani mies. Ja silloin se tarkoittaa kaikkea sitä, miten mä koen, näen, tunnen maailman. Ja se on ihan omanlaisensa. Se on minulla erilainen, sinulla erilainen. Jokaisella miehellä on niin monta eri tapaa olla mies kuin on miehiäkin. Mulle miehen maailma on herkkä, tunteva, kauneuttakin sisältävä asia. Ja sitten taas jollekin toiselle se ei ole niitä asioita, vaan se on jotain aivan muuta. Miehille on ehkä hankalaa se, että lähdetään puhumaan ulkonäöstä ja siitä omasta ulkonäöstä ja laittautumisesta. Että ainakin omassa kasvuympäristössä oli jotenkin niin kuin hienoa, jos mies mahdollisimman vähän kiinnitti huomiota ulkonäköön ja vähätteli sen merkitystä. Mutta mä luulen, että se kokemusmaailma oli sitten eri, että kuitenkin niin kuin haluttiin olla hyvännäköisiä ja miellyttävän näköisiä tai jotenkin täyttää sitä normia, mitä ympärillä asetettiin. Kyllä mä oon kokenut ulkonäköpaineita, en niinkään semmosia, että miltä mä nyt näytän niin kuin mun kasvot vaikka tai muuta, vaan ehkä enemmän semmoinen keho niin kuin lihaksikkuuteen liittyvä, että minkälainen mies mun pitäisi olla. Ja sitten toisaalta se, että kuinka paljon mä saan laittautua. Että mä oon kokenut, että mulla ei saisi olla koruja liikaa tai että mä en saisi meikata tai enemmänkin niin, että miten paljon mies saa laittautua. Ehkä, että mä en saa laittautua riittävästi. Miten tätä keskustelua sitten voitaisiin lisätä tai parantaa? Kaikki lähtee siitä, että avataan sitä keskustelua. Eli mikä itselläkin oli, niin jos ajatellaan joskus, halusi kuulla tai lukea jostakin miehisyydestä, miehuudesta ylipäätään. Ja niitä sanoja ei tahtonut löytyä. Ei ollut blogeja, ei ollut niin kuin mediassa juttuja siitä, että mitä on olla mies, miltä se tuntuu, minkälaisia paineita siihen liittyy. Sen takia on niin kuin tärkeää, että se avataan se keskustelu jossakin. Sillä jos sä oot yksin ainoa siinä ympäristössä, missä sä oot, niin se aina vaatii enemmän ja enemmän rohkeutta. Joten senkin takia tämä puhe, julkinen puhe ja mediassa oleva kuva, että se laajentuu miehuudesta, niin se on tärkeää.